katkas, mutsi pakkasi eväitä. Jatkosodasta sitä alikersa. Okay, we got Fanta, we got Sprite, we got Oreo strawberry shake and ketchup. Söpö. Täällä Rekkanen. Tää oli bangeri. Tää on strawberry Oreo shake. Ja with Kinoski kastike. Oh my god, niin hyvää. Toi oli. Hei, mulla on kans sit tää filmikamera, niin mä voin tällä hetkellä. Vähän Siellä on työn touhussa. Miettikää, kello on 10 ja on näin valosaa. Ei oo mieltä. Mutta eikä vallussa. How are you doing? Hyvin. Mä filmassa. Joo, tää on nice shot. This is pretty place. Musta tuntuu, että mä kyykytän ihan joka kuvassa. Varmaan, mä otan aina just silloin, kun sä teet jotain, sit vaan sille. Moment. You're giving. Sä oot giving, Miki. Be giving, niin sä oot giving. Sä oot cute. Oikeesti. Baby, kato. Täällä on meidän makupussit. Mitä on kirkas? Joo, aika kirkas. Tää on oikein hyvä view shit shortly. Katsokaa. Täällä on niinku golfkenttä. Niitä on super auki. Näkyykö? Tää on nice. Onks kivaa? Joo. Good morning. On varmaan. Nukuitko hyvin? Joo. Mä oon kyllä hyvin oikeesti. Jossain kohtaa mun selkä oli. Oikeesti. Mä oon mun selkä. Mitä? It was mulle. On me bak. Sä on mun selkä myös. Ja mukula ainakin. Ei ole mukava. Nice. Niin oli On oikeesti. hauska ihan mukana. Vaikka. Katsotaan. Hetki. Aurinko. Voi oikeesti mennä rannan uimaan. Ota aurinko ja kaikki. Ihana aurinko oikeesti. No on. Yes, kopi ja munki. Ja kun... Don't show my coach. Kahvi maistaa tosi hyvä. Hyvä. Here you go, my love. Tää on kastike. Hyvä.